jos muuta ihmisiä innostaa niin kuin enemmän ja enemmän, ja sehän saa tarttua muihinkin ihmisiin, ja muutkin ihmiset innostuu niistä digitaidosta, oppisivat enemmän, ja ei tarttua piirrata tarvitse kautta, kun muut ihmiset tekisivät niin. Ja mihin vaimokin kautta sitä digilaitetta. No, esimerkiksi soittaa, viestitellä, seurata sosiaalimediaa, lukee iltalehti. Me käytän Messengerit, Facebookia käytän ja sitten muuten käytän kyllä suomalaiset kirjakaupan ja sitten WhatsAppia käytän siireesti myöskin, että tavallisia soittoja välillä käytän. No mitikään saada niin kuin ilmaiset sovelliset puhelimeen, mitikään hiljennettää ääntä, mitikään sitten mitikään numero laitetaan ylös puhelimeen. Vieraathan oppisivat sen, että mitikään asennetaan sovelluksia, mikä sovellus on ilmaisia, mikä on maksullisia ja mikä on ylimääräinen, niin niitä ei asenneta tuohon takia puhelimeen. Eli yhdessä vähän katsottaisiin, että niin, mitkä sovellukset on hyviä ja niin käytettäviä. Nimenomaan. Haluaisin sanoa, että voisitteko auttaa ja opastaa minua niiden käytössä, että saisin reseptit näkyville, seurattua vaikka ostokset ja muut, mitä sieltä voisi hommata. Oppisivat vain uusia digitaitoja arjessa, työssä ja missä vaan, niin oppisitte itse käyttämään digitaitoja. Saako sulta ohjaaja kysyä digiapua? Pystyy. Innostaisin ohjaajia myöskin erilaisilla sovelluksilla on auttanut siiresti, että itsekin kysyvät, että millä lailla myöskin on kysynyt, että millä lailla pitää päihittää. Että sitten taas on näyttänä neuvona opettana. Minua innostaa aina lisää oppia digiarjessakin sitä, että digittäminen, videoita ottaminen, valokuvaukset ja kaikkea muutakin. Pitäisikö sun mielestä ihmisten innostua vähän lisää näistä digiasioista? Pitää. Koska se on hyödyllistä ja turvallista. Digitaidot tuo myös sen turvallisuuden siihen käyttöön. Kyllä. Onko digitaidot meidän kaikkien juttu? Onhan se. Digitaidoissa sitä pitääkin jatkaa toistenkin kanssa.